Kaikki tiedetään, että aina pitää painaa enemmän duunia ja urakoita aina kiristetään. Raskaasta työstä on saatava kunnollinen korvaus ja osaamista täytyy aina palkita. Meidän Keskolaisten tavoitteena on vahva vaikuttaja PAMin liittokokouksessa. Olemme olleet mukana rakentamassa palkkausjärjestelmän uudistusta TESiin, jonka ansiosta palkat tulevat kohoamaan yhä enemmän. Me olemme olleet myös suunnan näyttäjiä. Meillä on esimerkkinä ollut logistiikassa jo vuosia sopimus, missä osa-aikainen työntekijä saa tahtoessaan muutettua työsopimustunnit kokoaikaiseksi. Ja tämä sopimus on myös todettu käytännössä toimivaksi. Meidän ehdokkaat tulevat eri puolilta Keskoa yhteen, me pidetään huolta, että PAM taistelee tiukemmin meidän eduista. Keskolaisten ammattiosastojen liitto on aina arjessa jokapäiväisessä elämässä mukana. Konkreettisena apuna ja tukena erilaisissa tilanteissa. Aina saa apua. Huomisen rakentaminen alkaa nyt. Äänestä PAMin liittokokousvaaleissa vahvan ja hyvän ammattiliiton puolesta. Äänestä Keskolaisten ammattiosaston ehdokkaita.